kaikki, mä oon Victoria ja tervetuloa katsomaan mun päivää puoliksi. Eli ekana, mä vaan tuijottelen ja katselen tyhjyyteen. Siinä mä haistan jotain outoa. Jotain ruokaa, ehkä. Sitten äiti hääröilee jotain kameran kanssa. Ja sitten menen kuusen alle syömään mun herkkuja, eli itse joulukuusta. Se on mun yhtä lemppariherkku, mutta oikeastaan mun lemppariherkut on kyllä apiloita. Ja mä tiputin tässä yhden joulupallonkin, kun mä pureskelin tuota kuusta. Sitten äiti hääröilee taas jotain kameran kanssa. Mä en oikein pidä kameroista, mutta ei se mua haittaa. Mä vaan teen niitä asioita, niitä söpöjä asioita aina kun kameran. Sitten äiti jotain tekee jalalla. Sitten tuomaan mun lempilelua, eli paperia, koska mä rakastan paperia ja puuta ylipäätänsä. Mutta paperi on ihan mun lemppari. Mä rakastan tuhota paperia, koska se tuntuu vaan niin mukavalta. Sitten mä pesen itseäni ja äiti katsoo, kun mä pesen, tai oikeastaan kuvaa, kun mä pesen. Ja sitten mä leikin vaan mun lelulla. Ja tiputin taas yhden pallon tuolla vähän toisella puolella joulukuusta. Mut reikiä on kiva tehdä paperiin ja kaikkiin muihinkin asioihin. Varsinkin ukin ja mummon vaatteisiin niin on aina tosi kiva tehdä reikiä. Niistä tehdään aina pesiä. Mut kuitenkin niin tiputin varmaan 3 palloa. Ja sitten tuossa kävelee nyt, oliks toi nyt ukki ohi? Tai iskä tai jotain. En mä ihan varma. Siinä mä haistelen äidin jalkaa. Ja nousin äidin jalalle 2 jalalla. Koska mä harvoin kyllä oikeastaan nousin 2 jalalla niin kuin silleen. Mutta toisaalta äidillä on aina kiva nousta ja mä rakastan nuoleskella äidin jalkaa. Se maistuu vaan hyvältä ja tuntuu mukavalta kielellä. Koska niin. Ja nyt äiti alkoi vihellellä, että mä tulisin sen luokse. Se kuulostaa oikeastaan lintujen vihellykseltä. Se pelottaa mua. Mä en tykkää siitä. Muistakaa tilata kanava.